hirveä hampaaton läski. Tässä ajattelee vähän herkutella taas. Ja täällä olisi nyt tämmönen Tommi ja Jerri, Selki, Sandi, Pienkove, Banaani. Eikä nyt yhtään tuota ruotsia osaa, niin mä pitäisi olla banaanin makuinen. Teen siitä pustukka auki ja oikein hyvä banaanasin tuoksu siellä. Semmoinen banaanin muotoinen se on. No, maistetaan. Mikähän kun nää banaanasin maku. Ken makiaakin. Mä kyllä saan arvosnaksi 4/5. Mukavan pitkäänkin kesää mykrytellä. Nämä kuva tulee koko ajan. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sosasola. Oi. Tiivasi, hyppy. Noi, kosketelkaa toisianne. Se on morjes.